Berit Kaijomaa ja syy siihen, että olen täällä nyt Pia Hartmanin kanssa, niin on se, että me ollaan entisiä kollegoja ja oltu Lahden jäähallissa töissä, joka on tässä meidän takana. Tämä Lahden jäähalli on valmistunut vuonna 1973, eli yksi Suomen varhaisimpia halleja. Tämä halli oli huomattavasti pienemmän näköinen, puurakenteinen ja tehty entisen tekojääradan päälle. Silloin Lahden kaupunki kysyi meidän Taitoluisteluliitolta, että olisiko joku valmis tulemaan tänne Lahteen ja demonstroimaan tätä taitoluistelua. Se oli toukokuu ja mä olin 22-vuotias nuori taitoluisteluvalmentaja, harjoittelija, joka oli 5 vuotta tehnyt samantapaisia keikkoja jo. Ensimmäinen kerta, kun me tultiin tänne hallille, niin oli aikamoinen yllätys se lasten ja nuorten tyttöjen määrä, joka meitä odotti täällä. Se, mikä oli hirveän ihanaa, oli se, että vanhempia oli paljon ja vanhemmatkin oli tosi innostuneita tästä asiasta. Tämä alkoi sellainen keskustelu tämän Lahden taitoluistelijoiden seuran perustamisesta ja nämä vanhemmat oli aktiivisia ja he todella saivat aikaiseksi Lahden taitoluistelijat -nimisen seuran. Lahden taitoluistelijat kasvoi kilpaurheiluseuraksi. Tuli tasoa ja tuli laajuutta, tuli milakajas, tuli kansainvälistä näkyvyyttä tietenkin sen mukana. Tämä on aikamoinen ja iso ihmekin, jos ajattelee, miten nuori tämä seura oli silloin. Ja nuoria valmentajia myöskin tässä seurassa silloin. Ja mä tulin sitten kuvioihin siinä 2000, itse asiassa 2000. Eve Uimonen siinä oli vielä valmentajana, pitkäaikainen Lahden valmentaja. 2 vuotta ehdittiin Even kanssa tekemään yhteistyötä. Eve siirtyi sitten pääkaupunkiseudulle ja sitten sä tulitkin tänne hokkuspokkus. Ja sitten meistä tulikin hokkuspokkus työpari. Tehtiin aina sinne vuoteen 2008 saakka. Joo. Yhteistyötä. Joo. Me todella tultiin tänne 2002-2003 kaudelle. Silloin 2002-2003, kun me tultiin tänne tyttäreni Hannan kanssa, niin oli helppo tapa muuttaa ja tulla, koska täältä sai heti samanikäisiä ystäviä, jotka oli saman lajin harrastajia. Pia oli hyvä kollega. Meillä oli paljon yhteisiä suunnitteluhetkiä ja me vedettiin aamuin, joka ikinen aamu itse asiassa meillä oli aamujää. Ja me tehtiin myöskin viikonloppujäät, lauantait ja sunnuntait silloin. Sinä aikana, kun me tehtiin tätä työtä, niin ylipäätänsä taitoluistelu muutti muotoonsa paljon. Ja näissä tiloissa muun muassa mä olin tutustunut sellaiseen piruettilusikkaan, jota sitten tuotiin Kanadasta tänne. Täällä lapset harjoitteli täällä lattialla, betonilattialla, aika kova lattia. Se ei ole mikään maailman helpoin alusta aloittaa, mutta todella täällä harjoiteltiin. Me haettiin sitä vartalon kannatusta. Ja sitten sitä niin kuin lantion toimintaa. Vapaalla jalalla piti olla aina paikka sitten se vapaa-jalan merkitys kaikessa liikkeen tuottamisessa. Mielestäni se oli se, joka toi meille tosi paljon sitä tulosta, koska meillä oli tosi lahjakas luistelijarypäs. Sitten mä tein verkkokurssin näistä Golden Spin piruettilauta-harjoitteista ja sitten nyt vielä tein sen Artspinnerin, sen uudenlaisen piruettilaudan, joka sitten vaatii taas erilaista vartalon kannatusta. Mä huomaan, että semmoiset tietyt ydinasiat on tässä säilynyt vuosien saatossa, niin kun, että ne vaan jalostuu koko ajan. Hanna kun tuli, Hannalla oli erilainen harjoituskulttuuri. Silloin kun oltiin jäällä, niin sitä oikeasti tehtiin. Sitten kun Susanna tuli, niin se vauhdin määrä ja kaikki kolmoishypyt, ne vaan tuli ja se ohjelma, siis kiekkoilijat tuli katsomaan tänne. Kaikki oli, että vau, mitä täällä tapahtuu. Että se oli niinku semmoinen niinku korvaamaton semmoinen lisä siihen tekemiseen, että se esikuvan merkitys oli niin valtava. Sitä kesti sitten vuoteen 2008, jolloin minä siirryin nuorten olympiavalmentajan tehtäviin Vierumäelle ja Pia jäi vielä tänne näin tekemään tyttöjen kanssa töitä ja olit perustanut silloin 2005
Joo. oman taitoluistelun erikoisliikkeen tuohon meidän selän taakse. Joo. Perustin sen Golden Skate-taitoluistelun erikoisliikkeen sitten tässä samalla, kun valmensin. Mä muistan, kun sä olit yrittäjä, kun me tavattiin. Joo, ja sä aina puhuit alveista ja mä ajattelin, että alvit, mitä ihmeen alveja. Ja sitten vuonna 2005 se keikahti toistepäin. Susta tuli niin kuin, sä aloit tekemään työntekijänä ja musta tuli yrittäjä. Sitten kun mä laitoin sen taitoluistelun erikoisliikkeen, niin se oli myös semmoinen, niin kuin, se oli iso juttu. Suomessa oli muutama taitoluisteluliike. Sitten tänne tuli. 20 vuotta on nyt luistimia suomalaisille myyty. Se on tosi palkitsevaa, kun sä näet liikkeen synnyn ja sen tekemisen ja sit sä saat ne välineet tukemaan sitä. Tämä on ollut mun semmoinen taitoluistelun suuri korkeakoulu just tämä, että mä ymmärrän sen välineen merkityksen, sen huollon merkityksen, kiinnityksen, terotuksen. Se on semmoinen kokonaispaketti, joka yhdistyy siihen valmennukseen. Ja tätä työtä mä oon saanut tehdä ja tämä on semmoinen, joka se palkitsee mun sisintä ihan mielettömästi. Kyllähän näiden välineiden merkitys korostuu varsinkin silloin, kun on kysymys nuoresta, joka aikuistuu ja jalka muuttuu. Ja voi sanoa näin, että ei ole yhtä oikeata, joka sopisi kaikille yhtä hyvin. Että se pitää hakea se oma. 2005 Susanna oli voittanut Euroopan mestaruuskilpailun hopeaa, niin silloin sain tällaisen vuoden valmentajapalkinnon. Ja sitä juhlistettiin Pian lisäksi Petra Ranta-aho, joka oli täällä myöskin nuorena valmentajana. Ja myös hän on ollut yksi mun entisiä luistelijoita Pietarsaaresta mun Seinäjoki-aikanani. Mä uskon nyt, että nämä Suomen mestaruuskilpailut, jotka on vuoden 2026 Suomen mestaruuskilpailut täällä Lahdessa, niin nämä antaa mahdollisuuden monelle tulla katsomaan ja nähdä ihan livenä, että mitä se taitoluistelu voi parhaimmillaan olla. Ja on tosi hienoa, että tämä järjestetään nyt Lahdessa, koska Lahti tämän todella ansaitsee. Kyllä, täällä on tehty joo. pitkäjänteistä hyvää työtä vuosikymmeniä. Kyllä, tavallaan koko meidän luisteluperhe tulee yhteen ja nauttii tästä viikonlopusta.